Vuorossa on viestit Karjalasta suomen ja karjalan kielellä. Uutisankkurina olen minä, Jevgenia Marionkina. Päivää. Aluksi lyhyesti lähetyksemme tärkeimmistä aiheista. Viedän Reitti ry ja Juminkeko-säätiö pitivät nimistöseminaarin, johon liittyi kahden maan nimistötutkijoita. Jessolan kielen kirjo Etnokulttuurikeskus esitti uuden Tuulen selläs-filmin, mistä se kertoo. Kontupohjassa soi 11 hengellisen musiikin festivaali, miten se meni tänä vuonna. Uusia kalan kasvatusaltaita ei pystytetä Yle Kuittijärveen. Uuden kalatilan käyttöä koskeva tarjouskilpailu julistettiin päätämättömäksi. Lohen kasvatusta vastustetaan Karjalassa yhä monin paikoin altaiden ympäristövaikutuksen vuoksi. Kesän alussa Vuokkiniemen asukkaat saivat tietää, että Yle Kuittijärveen on tarkoitus pystyttää uusia kala-altaita. Vuokkiniemellä on jo 7 vuotta toiminut lohen kasvatuslaitos, jonka käytössä on 8 kalatilaa. Vuoden 2018 tietojen mukaan laitoksen altaissa kasvatettiin 1355 tonnia lohta, kun taas samana vuonna julkaistun vesistötutkimuksen mukaan Yläkuittijärven Vuokkiniemen suvannossa saa kasvattaa korkeintaan 625 tonnia lohta vuodessa. Toisin sanoen, nykyisin järvessä kasvatetaan lohta 2 kertaa niin paljon kuin on sallittu. Tästä huolimatta Venäjän kalastusviraston luoteis-Venäjän aluehallinto järjesti tarjouskilpailun, jonka mukaan käyttöön otettaisiin vielä yksi kalan kasvatustila vuosikapasiteetiltaan 686 tonnia lohta. Mikäli tarjouskilpailu onnistuisi, niin Yläkuittijärven Vuokkiniemen suvannossa kasvatettaisiin kalaa 3 kertaa niin paljon kuin on sallittu. Kalastusviraston aluehallinnon antamien tietojen mukaan lokakuun ensimmäisenä päivänä pidetty tarjouskilpailu julistettiin kuitenkin päätämättömäksi. Kilpailuun ei osallistunut yksikään hakija. Kilpaillaanko joskus tulevaisuudessa samasta kalatilasta? Tulemme seuraamaan tilannetta. Menneenä viikonloppuna Vienan Reitti ry yhteistyössä Juminkeko-säätiön kanssa järjesti nimistöseminaarin sekä verkossa että paikan päällä Juminkeossa. Seminaari yhdisti nimistön tutkimuksen asiantuntijoita Suomesta ja Venäjältäkin. Esimerkiksi perimätiedon mukaan Kontakijärven ja Kostamusjärven rantojen ensimmäiset eläjät olivat lappalaisia, jotka muuttivat asumaan pohjoisempaan uudisasukkaiden takia. Seminaarissa kuultujen esitelmien aiheet koskevat vienalaista paikannimistöä. Puhujina olivat nimistön tutkimuksen asiantuntijoita Suomesta ja Vienan Karjalasta. Janne Saarikivi, Denis Kusmin, Olga Karlova ja Jekaterina Zaharova. Seminaarin seuraajat saivat kuulla saamelaisperäisestä nimistöstä Vienan Karjalassa, henkilön nimistä Vuokkiniemen paikannimissä, Vuokkiniemen alkuperästä, Jussi Huovisesta vienalaisten paikannimien perinteen siirtäjänä, karjalaisesta keitteestä maantieteellisellä kartalla sekä henkilö- ja paikan nimistä länsi-vienalaisessa ja kainuulaisessa runolaulussa. Vuokki kuuluu näihin sanoihin, joilla on siis rinnakkaisnimiä sekä Suomessa että Venäjällä. Ja näitähän on aika paljon näitä paikan nimiä, eli siellä esimerkiksi Kemi, Livo, Suvanto. Tapahtuma suunniteltiin alun perin Vuokkiniemeen, mutta koronan takia se oli siirretty Kuhmoon Juminkeon tiloihin. Seminaarin kuulujakunta on hyvin laaja, sitä on katsottu jo yli 500 kertaa. Katsojia on Suomesta, Venäjältä, Kreikasta, Romaniasta ja muistakin maista. Vienalainen paikan nimistö ei ole siis pelkästään asiantuntijoiden kiinnostuksen kohde, vaan siitä on kiinnostunut myös muu yleisö. Seminaaria voi katsoa ilmaiseksi Vienan Reitti ry:n YouTube-kanavalla. Hyvin usein nämä lisänimet, sukunimet, nimet, ristimänimet ovat näkyvissä paikan nimistössäkin.
Tuulen selläs on uusi Jessolan kielen kirjo Etnokulttuurikeskuksen laatima dokumenttielokuva. Filmi on osa Etnokulttuurikeskuksen työtä karjalan kielen edistämisen ja kotiseudun historian vaalimisen hyväksi. Mistä filmi kertoo ja mitä palautteita se on jo ansainnut, kerromme nyt. Pihalon ajoi huondes, vaste pevene nousou, vuobo on jo jalloilech. Pätsi lämpiou, vuobo ajelou kuori, šipa niekoi hniškoi. Lapsa milet on lyhyt. Na mina musta, kui hundeksel nouse, a babo ide pätsi lyö. Vaban sorni kolčani, kolotti upiira värsinäh, tukki tukki. Vuobo ei pastau kartohku piiraidu. Se on minun suuri proažnikku. Filmas on osoitettu mennyt vuosisuan vuosien 60 aigu. Filman pohjannu ollah karjalaisen naisen mustelmat omas lapsusajas da eloksas. Tämäkin osoittaa eläjän, kui me elimme inne. Konsumi olimme pienet, kui me kasvatettiin meidän tuotada mamat, vuobat, milhe hy opastettiin meidän ruodua, kui olla. Minä mielin ylenkin oh. Нина Махначова путуй фильмах петтес. Энзимей кувауксих оли кучутту хянен бунуку Оля. Сит фильман лодзят эленде тыхгунина Ивановна юлен хювен пядеу пиаровлех. Хяй хювен тедеу карелан киелен. Лапса но пагизивай карелакса. Венякса эйни малтанух. Тес фильмас найны мустыло ому асуавалан кюле. Нёгэс седею эйулы олымас. Тама мену номайны кодине. Таз мена казвуй. Таз мене элейме. Tässä kuis mamma da tuota stroi tehtämään kuin minun kai oli hyvät päivät tässä kuis. Tuulen seljäs filmoa kuvat tehmennyt vuon kevialde kesäl priežan piirin Korzan kyläs. Rahvahal filmu tuli mieldymyö. Lyhyös ajas sitä ehti teh katsoa enempi sadoa kerdoa. Pasivo suuri, što. Katsoa toki, no, minä dumaitin, što äijän rahvahil tämä kino. Tulo mieles. I tämäkin on osuuttaa i napaminaitsiu i toisil. Kaiken ennen elimme Karjalas niinkä. Nimitmä tosta elagua mei leivlu. Tämä filmu mielytti ei vaigu katsoji. Tänä von Tuulen seljäs piesi vuitajien johkohda sai erikoisdiploman koko venäläisäs Luomisruovon festivaalis, kuda pietih Piiteris. Filmu löydy katsottavaksi Jessolan kulttuurukoin joukos sociaaluverkos. Olga Kuzmina, Jelena Melnikova, Viestit Karjala. Viime viikonloppuna Kontupohjassa soi 11 hengellisen musiikin festivaali. Koronan takia musiikkijuhla siirrettiin verkkoon. Kontupohjassa järjestetty hengellisen musiikin festivaali on jo monen vuoden sisällä ilahduttanut musiikin ystäviä. Kuluva vuosi ei mitenkään rikkonut perinnettä, eikä festivaalin uusi formaatti vaikuttanut osanottajien ja seuraajien mielialaan. Internetissä esitettyä festivaalia on katsottu tuhansia kertoja ja tämä luku kasvaa päivästä päivään. Esillä on kuoroja, soululauluja, urkujen soittoa, tunnettuja sekä myös vähemmän tunnettuja musiikkikappaleita. Mukana oli aikuisia ja lapsia, ammattitaitoisia muusikkoja ja musiikkia harrastavia amatöörilaulajia. Ne, jotka eivät ole ehtineet seurata hengellistä festivaalia sen pitämisen päivänä, voivat tehdä sen heille sopivana hetkenä VQ-sosiaalisessa mediassa. Festivaalin järjestäjät ovat varmoja, että hengellinen musiikki yhdistää kaikkia. Tasavallassamme jatkuu karjalan kielen viikko. Sen ohjelmaan sisältyy paljon mielenkiintoisia tempouksia ja toimenpiteitä. Monet niistä pidetään verkossa. Tänä päivä pidetään toinen karjalan kielinen sanelu. Tällä kertaa se rodio vienaksi.
Huomi Kalevalan etnokulttuurikeskus kutsuu lapsi ja aikuisia yhtymään kisah karjalan kielellä. Silaigua Priežen etnokulttuurikeskus pidäu karjalainen rokotusprojektan presentaatseen. Neljän pien rahvas kirjoitetaan sanelut lyudikse ja tverin karjalakse. Suovattan ja pyhän pien osutetaan, kak se videoidu karjalaisen naisien ruuttihne. Kalevalas pyhän pien pietää keitäindu masterklassu. Karjalan kielen nedalinaigua pietää karjalaisen kulttuuru- ja kielikilpu ja muhah tai testu. Karjalan tiedokeskuksen kielen kirjallisuuden ja historian instituutin tiedomiehet valmistetti luvintot karjalan kieles ja kulttuuras. Mitä vieru dio tel nedalil, sou kachua karjalan ja vepsen kielen nedaliloin, sagu karjalaisen vepseläisen ja suomilaisen resurssu- ja kielikeskuksen joukkolois, veko sotsvolu verkos. Karjalan kielen viikon yhteydessä Karjalan karjalaisten, vepsalaisten ja suomalaisten resurssi- ja mediakeskus on järjestänyt Terve Karjala – karjalan kielisten karjala-aiheisten videoiden kilpailun. Terve Karjala kilpa kutsutaan yhtymään Karjalan tasavallan eläjiä, lapsia, nuoria ja aikuisia. Kilpun jakoil pidä luodia lyhyt video karjalaksi libo vepsäksi. Sit voi sanella omas linnas da hierus eläntökohtan nähtävyksessä libo mustomerkis. Videot pannaan sotsuolu verkoloih Terve Karjala hashtagan kel. Video libo internet-adressi kuda mankautissa löydyy työtäh sähköpostachi. Musta kua kirjuttua oma nimigi. Videoloi otetaan vastaan 20.10. päivässä kylmykuudu. Lisä tiedua suovu katsua karjalaisen, vepsiläisen ja suomilaisen resurssu- ja kielikeskuksen joukos veko sotsuolu verkos. Voittajien nimet ilmoitetaan kylmykuun lopussa. Meidän uutislähetyksemme loppuu tähän, mutta kansalliskielinen eetterimme jatkuu sanelulla vienaksi. Se on toinen sanelu karjalan kielen viikon yhteydessä. Eilen kirjoitettiin sanelu Livviksi. Nyt se löytyy Viestit Karjala VK-ryhmästämme. Tänään Oma mua -lehden toimittaja Maiki Spitsena lukee pätkän Ortio Stepanevin kotikunnan tarina -romaanista Varsinais-Karjalaksi. Kun taas toivotan teille aurinkoista päivän jatkoa, muistakaa käyttää kasvomaskia. Kiitos teille ja näkemiin!